48 laatikkoa, ei vittu. Nokkelimmat teistä varmaan huomasi, että juu, tänne on tullut tämmönen parikymmentä laatikkoa lisää. Joo, kato, ja sitten tossa on noita tämmösiä uusia myyntikasettejakin, joo. Kävin vähän tosiaan hakeen tossa eilen vähän lisää juustolaatikkoa, koska tää ei riittänyt vielä, mitä tässä oli. Ja vähän banaanilaatikkoa ja sitten vähän tota tämmöstä toistakin laatikkoa. Vittu, nyt on laatikkoa. Jumalauta. Tiedän, mitä teit viime kesänä, ja voi vittu, tiedän kyllä, mitä tein ensi kesänäkin vielä. Tämä menee pitkälle syksyyn asti, että mä saan kaikki nämä unboxattua. Mutta joo, se on tämmönen seasonia, ja jokuhan tosta multa kysyy, että niin kun, miten niin nämä on tämmöisiä seasoneita, niin no siis, nämä on niin kuin siis sen paketti, siis laatikko erän mukaan nämä seasonit tässä niin kun unboxerissa sitten niin kun jaoteltu, että jos joku muukin mietti sitä. Joo, mutta hei, tervetuloa tosiaan tähän video unboxeriin season 3 ja jaksoon, onks tää 8 vai 9, jompi kumpi. Tässä hei, mä perkasin noista uusista laatikoista tuplat, ja tässähän mulla on saatana monta laatikkoa täynnä tuplia, että täältä saa sitten jotain hyvää kasettia, jos joku vaikka kaipaa esimerkiksi Escape from New Yorkia, tai Human Tornado, tai Maximum Overdrive ja mitä tahansa, siihen niitä on. Joo. Mutta hei, mennäänpä nyt sitten tähän itse asiaan, eli unboxa taas tästä yksi laatikko. Saankohan mä tätä yhdellä käsellä? Pakko saada. Joo, sinne meni, juu. Ja sitten hei, tässä oli, nää ei ollut mail callia, mutta mä tuolta Tampereen elokuva-aitasta sain tämmöitteet kasetit, että katsotaanpas ne ensin läpi, mitä sieltä. Ei elokuvaa tästä, kun 5 tähden leffadivarista sitten tarttu käteen. Panoksena kunnia, joo. Transport Videon oranssi kantinen tämmönen joku tämmönen toimintafilmi vuodelta E85. Näyttää todella sekundafilmiltä. I like it. Ei ketään tuttua tyyppiä näytä olevan kyllä tässä. Ja se on varsin yleistä. Ui, sitten meillä on Robert Englundi klassisessa kauhutarinassa oopperan kummitus. Nordisk filmin julkaisema video, joka on muistaakseni vähän vajaa minuutin vai reilu minuutin saksittu. Tämähän aikaisemmin löytyi hyllystä mulla ruotsalaisena kasettilla, joka todennäköisesti on leikkaamaton, mutta mene ja tiedä. Mutta joo, tässä otin piruuttani tämmöisen, että siis saa nyt ainakin hienot kannet. Saa tuonne videospeissiin taas listattua vähän kansia. Ja sitten joskus ehkä saa taltioitua tätä leikatun versio, jos joskus sitten tekisi sitä tuonne video butcheri video sitten, että mitä sitä oli leikattu. Sitten meillä on Nomads, yön muukalaiset, Pierce Brosnan elokuvassa. Joskus on katsellut, ja tämä nyt premisistään huolimatta, niin kun ei ole mikään ehkä maailman paras filmi, aika keskinkertainen. Mutta tässä on hieno kansi, mä tykkään jotenkin tästä. Mä tykkään tästä tämmöisestä hyvin kasarityyppisestä Nomads-tekstistä, mikä on sitten esimerkiksi niin kun Stranger Things TV-sarjassa sitten tämän tyylinen teksti. Fontti on kopioitu siihen. Ja sit mä tykkään tästä. Tää on aika creepin näköinen tää tyyppi, mikä tässä Pierce Brosnanin päällä on tuo taivaalla. Että niin kun, se on näitä tämmöisiä yön muukalaisia. Joo. Semmonen filmi, vähän tämmönen Body Snatchers-teema siinä muistaakseni oli. Jep. Noniin, mitäs meidän uusissa laatikoissa on? Eli siis mä tosiaan nämä uudet pistin tähän riviin sitten. Nää oli näitä vanhoja. Ja oikeastaan yhden rivi mä noita kerkesin käymäänkin läpi jo. Mutta joo, mennäänpä tähän laatikkoon. Jes, Vaania maantiellä. Jaha. Ikäraja 14, Wheels of Terror, 90 vuodelta, kestotunti 22. Joku tyyppi terrorisoi autostaan jotain perhettä, kuulostaa varsin basiciltä. Semmonen. Sitten on todistaja Harrison Ford. Joo, eikö tää ole se joku Witness? Joo.
Ei, ei, siis mä jotenkin se sekoitin rikospaikkana Presidio, oliko se näissä Harrison Ford, en tiedä, mutta joo. Joskus tämänkin olen katsonut ja varmaan ihan hyvää Harrison Ford-laatua sitten oli toi. Mutta niin kuin siis, en kauhean tarkkaan näitä mainstreamin jaksa tässä nyt käsitellä sitten. Joku tämmönen sanaton rakkaus ja tää menee varmasti tähän osaston mainstream. Tuh, satanan paskaa, satanan. Mutta siinä on William Hurt. Sehän on aina hyvä tyyppi. Se on se tyyppi, kenen mahasta tuli Alien-elokuvassa Alien 8. matkustaja. Joo. Semmonen herkkupala. Tää on näköjään selvästi tämän laatikon teema on keltakantiset esseltet taas vaihteeksi. Tota noin, niin mä en nyt kyllä kauheasti kyllä niin kuin keltakantista esseltä niin peruste paikka. Niin on kyllä monta ihan hyvää filmiä kyllä. Mutta tää on joku tämmönen riemurasia, unohtamaton televisioilta, olisikohan tää, tää on John Landis elokuva, okei, no niin, Amazon Woman on the Moon, no damn, mitä, eikö John Landis esittää, Joe Dante, hei, tässähän on vaikka mitä, tämähän on näyttää hyvältä, Amazon Woman of the Moon, joo, no niin, Michelle Pfeiffer, Steve Guttenberg ja monia muita tunnettuja tähtiä on mukana tässä hauskassa satiirissa, joka pilailee TV:n ja elokuvan kustannuksella. Saamme nähdä perusteellisen raportin, joka paljastaa, että Wilde ja Jack olikin Loch Nessin hirviä. Mukana on myös totuus näkymättömän miehen värittömästä pojasta. Okei, väritön poika. Joo, hei, tämähän näyttää hyvältä. Tämä on varmaan justiin tämän schlock-meiningistä. Varmaan saman tyylin meininkiä kyllä, kun joo, niitähän oli niitä. John Landis on huumorimies. Joo. Punaisen lokakuun metsästys. Joo, tämähän on hyvä filmi kyllä, mikä ei varmaan esittelyä kaipaa. Eli tota noin, niin Basil Poledouriksen musiikikin tässä oli. Ja pääosissa tietysti John Connery. Sean Connery, mitä mä puhun, John Connerista. Ja sitten Alec Baldwin. Eli Alec Baldwin näytteli ensin tätä tyyppiä, mikä on se agentti Jack Ryan, mikä on niissä jännerikirjoissa ja filmeissä, mitä myöhemmin sitten näytteli Harrison Ford. Mutta tää taitaa niistä olla ensimmäinen filmatisointi, jos sen on ihan varma. Mutta tää on oikein hyvä thrilleri. Mä tykkään aina, kun on kyseessä suurvaltapolitiikka ja ydinsodan uhka, niin ne on minun elokuvia, minun mieleni, kyllä. Joo. Sitten Upseer ja herrasmiet, Richard Gere, elokuvaklassikko, jota en varmaan ole tätäkään ikinä nähnyt kyllä. Mutta tämähän on jo aika kuuluisa filmi. Tämä taisi olla se, mistä Richard Gere tuli sitten sellainen kunnolla oikein julkisuutta. Ei vaan, se kyllä taisi olla Pretty Woman. Tai valiko se sitä ennen sitten Amerikan Gigolo? No en mä tiedä. Mä en ole niin kauhean, en tunne niin kauhean hyvin Richard Geren elokuvauraa. Ei siinä, että siinä miehessä jotain vikaa olisi, mutta en vaan tiedä. Moon over Darador, okei. Raul Julia, vai vittu mä en osaa tänään edes puhua. Raul Julia, edesmennyt henkilö, joka muun muassa näytteli tuossa The Rookie elokuvassa Adams Familyssä ja Richard Dreyfuss, mikä on ollut aika monessakin filmissä, ja sitten Sonia Braga, mikä myös oli tässä elokuvassa, Rookiessa. Joo, tää näyttääkin ihan hauskalle kyllä. Joo, onko tässä Tom Berenkerkin, en mä tiedä. Mutta joo, kyllä se ihan hyvälle näyttää tämäkin kyllä sitten, joo. Sitten, joo. Blackjack, kovat panokset. No vittu, mulla varmasti oli tää kyllä, varmasti on ennenkin ollut. Mä aina sanon. Mä varmasti joka videossa sanon monta kertaa, että mulla on ollut tää. Mutta niin kun näitä on niin vitusti saatana näitä filmejä, ettei te varmaan tonne näe, mutta kyllä te tiedätte, näitä niin vitusti näitä filmiä, niin ei voi aina tietää kyllä, että mitä sitä on ja mitä sitä ei. Joo, se siitä. Okei, vittu maailman paras filmiarvostelija kyllä, niin kun puhuu vaan paskaa eikä puhu yhtään mitään niistä leffoista, mistä pitäisi puhua. Permanent Record. Mutta siis kuten tässäkin, niin, siis, mä en oikein pysty puhumaan tästä mitään, kun en mä oon nähnyt ja siis mä en tiedä tästä mitään. Mutta sen mä tiedän, oi vittu, tässä on ui Keanu Reeves. Ja vuodelta 88 tää taitaa olla Keanun ensimmäisiä filmejä. Eli siis tää on varmaan tehty ennen Bill ja Ted's Excellent Adventureakin. Joo, vai kumpi niistä oli ensin, Bogus Journey vai Excellent Adventure? En tiedä. Elokuva nuoresta miehestä, joka vähitellen ajautuu katastrofin partaalle. Ettei vain keenopoika ajautuisi katastrofin partaalle. Voi. Ja ikäraja 14. Jostain syystä ne on
unohtunut painaa se tohon sen ikärajan. En tiedä, mikä siihen on johtanut, kyllä. Joo. Permanent Record oli se nimi, joo. No niin. Emme ole enkeleitä. Niin, tää on tää typerä, missä tää, joo. Tai no ei se typerä, mutta siis Sean Penn ja Robert De Niro, ne tekeytyy noiksi papeiksi. Vai mitä noin jo, joo, papeiksi. Ja sitten tapahtuu kaikkea hauskaa, vaikka ne on niinku rosvoja, jotka on pukeutunut papeiksi. Sitten tapahtuu kaikkea ihan saatanasti kaikkea hassu hauskaa paskaa. Joo. Ui, Executor, tyttö on ohjelmoitu tappamaan. No niin, nyt näyttää kannekin jo vähän semmoittelta, että tästä Unboxer Man tykkää tämän tyylisistä. Eli tässä on tämmönen podattu naiskyborgi automaattiaseen kanssa. Joo. En ole ihan varma, onko mä tämän kattonut. Tämä on kyseessä, on tämä varmaan joku kämänen TV-elokuva, TV-sarjan pilotti tai jotain. Mutta niin kun, tämä on monta kertaa ollut, niin kun, on hypistellyt tätä käsissä. Ja varmaan just siitä syystä en ole sitten ikinä tarttunut tähän, niin kun tota noin, niin on ihan varma, että tämä on joku tämmöinen TV-sarjapilotti, missä ei oikeastaan mitään katsota. Mutta on kyllä kuullut, että tämä on kyllä hyvä kalkkuna pilotti tai filmi, jos se nyt filmi on. Mutta hyvä kalkkuna pitäisi olla kyllä. Ja onhan tämä nyt siisti kansi, täytyy kyllä myöntää. Että ai, tämä on kyllä. Innolla kyllä odotan tätä filmiä sitten, että mitä te Executor sitten pitää sisällä. Ui. Palkkamurhaaja avaruudesta. Nyt on nimi leffalla, saatana. Niin kuin, heti tekee mieli katsoa elokuva, jonka nimi on Palkkamurhaaja ulkoavaruudesta. UFO-matkan jälkeen lainakiskuri ei ole enää entisellään. Mitä helvettiä? Mikäs tää tämmönen? Gary Nelsonin ohjaama, joku missä näyttelee Eagle Eye Cherry. No, okei. Okay. Mutta ikäraja on masentava sallittu toimintakomedia. The Hitman ja tunti 21 on vaan tota noin niin pituus. Modernin elokuvatekniikan avulla voi matkustaa vaikka kuinka kauas. No niin. Eli tää on joku tämmönen ET-tyylinen komedia. Vaikuttaa vähintäänkin mielenkiintoiselta, ainakin nimen perusteelta on kyllä niin kuin ehdottomasti must see kyllä tämä palkkamurha ja ulkoavaruudesta. Sitten meillä on Rahareikä. Steven Spielberg esittää. Shelley Long, Tom Hanks, The Money Pit. Tää on Tom Hanks elokuva, mistä mä en ikinä edes kuullut. Wow, 86 vuodelta. Okei, eli tää on ennen Bigia vissiin tehty tää. Joo, ei ole niinku mitään tietoa tämmöistä. Uudet tähdet, Tom Hanks, Splash ja Polttarit, Alexander Gudonov, todistaja ja Shelley Long, Steven Spielbergin tuottamassa vauhdikkaassa komedissa. No, kuka sen on sitten ohjannut? Joku Richard Benjamin, who the hell is that? Oh, mielenkiintoista, Tom Hanksilla on paljon tommosia, uralla tommosia, mistä minä en tiedä, hei vaan helvetti. Terveisiä unelmien reunalta. Meryl Streep, Dennis Quaid, Shirley MacLaine. Oho. Mulla on tuolla oven vieressä on toi laatikko, mihin mä kerään kaikkea tämmösiä leffoja, mitä mä en niinku jaksa pitää hyllyssä. Tää on vahva ehdokas kyllä, menee sinne laatikkoon kyllä, ihan ehdottomasti jo näyttelijöiden ja tota noin niin, kannen ja nimen perusteella. Tää on just tämmönen niinku, se mä en tiedä hevon vittua. Enkä haluakaan varmaan kauheasti. Mutta ui! Kolme kaverusta, Three Amigos, eli John Landiksen hassun hauska lännen elokuva. Tai ainakin, onks tää John Landiksen? On. Joo. Ainakin silloin kiluna tää oli tosi hauska silloin, kun tosiaan niinku tässä on Chevy Chase ja Steve Martin ja sitten Martin Short. Joo. Tää oli silloin aikanaan oli kyllä tosi hauska ja mielelläni kyllä katson tän uudestaan, että tässä oli kaikkea klassisia vitsejä, mutta pahoin kyllä pelkään, että saattaa olla aika kullannut tästä kyllä muistot. Mutta minä en tiedä, pitää katsoa se uudestaan. Joo. Nuku hyvin, professori Oliver. Ah, boring. Okei, tässä on pentagrammi. Tarjosko tää jotain niin kuin mitään muuta kuin boringia? Paholaisen palvelu vaatii uhria. Paholaisen palvelu. No, kai sen niinkin voi ilmaista. Joo, Oscar-voittaja elokuvasta Upseri ja herrasmies Lou Gossett Jr. esittää blablabla. Edessä on ajojahti, jonka jäljet vievät suoraan alamaailmaan, jonne kuuluvat huumausaineet, veriset rituaalit ja murhat. Sleep well.
Professor Oliver ja 16 ikäraja. All right. Sitten hei, tässä on tää klassikko filmi, kuulkaas, Jerry Zuckerin ohjaama Ghost, näkymätön rakkaus, missä on pääosassa Patrick Swayze ja Demi Moore ja Whoopi Goldberg. Kuulkaa, mä luulen, että mä en ole ikinä kattonut tätä. Siis mä kyllä tiedän, mitä tässä niin kuin about tapahtuu. Patrick Swayze kuolee ja sit se tulee haamuna ja yrittää kummitella ja jotain. Mutta niin kuin, mä en ole ihan varma, onko mä ikinä kattonut sitä. Siis mä tiedän kyllä, että niin kuin, tää on semmonen must see ja tämmönen romanttinen hömppäjuttu, mikä on ainakin silloin, siis just tähän aikaan niin kuin 90, niin kuin just tämmönen olisi pitänyt katsoa. Mutta niin kuin, en muista, onko nähnyt. En muista. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, tätä on vähän leikattu tätä VHS, että on saatu tää 14 ikäraja, että siinä on joku lasinsiirrolla puukotus tai joku semmonen, niin kuin, siis voi olla, että puhun paskaa, mutta niin kuin, näin olen ymmärtänyt. Sitten viimeinen leffa tästä laatikosta, She. Tää on joskus mulla ollut, ei oo enää, vein se helvettiin, koska se oli ihan vitun paska. Ja nyt se on taas tässä, mutta onhan tässä kovat näyttelijät. Omar Sharif ja Fabio Testi on kyllä tää, mutta kyllä tää oli tämmöistä ponnetonta paskaa. Ja niin kuin täysin arvoton kasetti videoformilta jo. Voitte kuulla kyllä, kuulette varmaan kuinka innostunut mä oon taas. Tää oli tämmönen just laatikko, missä oli tämmöistä keltaista paskaa ja just tämmöistä mainstream-filmeä. Se ei valitettavasti saa kyllä Unboxer-miehen housuissa väpättämään. Mutta voin kyllä vakuuttaa, kun nää perkasin noita eilen tossa, niin siellä on kyllä niinku aika peräyttävää kamaa tulossa, mutta tää nyt oli tämmönen välinputoja laatikko, missä on just tämmöstä vitun paskaa, saatana helvetti! Supersäkki! Alta pois! Ui! Tänään Supersäkissä puhun teille yhdestä elokuvasta, joka on ollut mun videohyllyssä niin kuin todella kauan. Eli se on Suomen 3M:n julkaisema Lasermies. Ui. Oikeastaan, niin kuin, mitä tästä sanomaan? Siis niin kuin, kansi on jo niin hieno, että niin kuin, siis, se on kaunista. Katsokaa sitä. Niin kuin, siis siinä on kaikki. Siinä on humanoideja, lasereita, mies, joka on tommonen demoninen, iso laser, räjähdys, ihmisiä pakenemassa. Ja sitten oikein mukava hintalappu, M90. Ja kyllä, me puhumme nyt markka-ajasta. Eli tää on ollut sitten mun hyllyssä varmasti yli 20 vuotta jo. Ja 90 markalla, se oli kyllä hyvä löynti. Löytö sitten tuolta aikanaan Tampereen elokuva-aitasta, sen sitten muistaakseni pongas. Eli siis on se, tää on ihan elokuva-aitan tuon hintalappu kyllä. Ja Lasermies, se on kyllä niinku, siis alkaa olen perkeleen harvinainen julkaisu, että siis en ole tämän jälkeen nähnyt sitä kyllä ikinä myynnissä. Että niinku, jos haluatte Lasermiehenne parasta, varautua sitten pistämään kyllä niinku euroa tiskiin, koska tää on harvinaista herkkua. Tää on kyllä julkaistu esimerkiksi DVD-nä UK:ssa, mutta siis suomalaista, suomenkielisen tekstillä, tää on ainoa versio, jos semmoisen haluaa hyllyynsä suomenkielisen tekstillä, niin tää on ainoa. Kyseessähän on Charles Bandin ohjaama, ellei väärin muista, on se varmaan tämmönen niin kuin tosi pienen budjetin science fiction elokuva, missä tää jätkä näkee ufon, kun se laskeutuu, ja se ufo haaksi rikkoutuu, vai laskeutuuko se, en mä muista. Mutta se löytää sieltä tämän aseen sitten, millä se pystyy, niin kun, siis sille ei mahda kukaan mitään. Se luo sen ympärille voimakentän, ja se menee ammuskeleen poliiseja, ja ne ei pysty ampumaan sitä, koska niin kun, se vaan ampuu sieltä läpi. Niin kun, se on täysin voittamaton, niin kuin tämä kasettikin saatana, se on niin kovaa matskua. Se on niin vitusti kova, että se on niin vitusti kovempi kuin vitun kova. Niin joo, mitäs mä olin selittämässä, kun puhuin paskaa, en muista. Niin, mutta niin kuin, joo, ja sitten mutta siinä on huono puoli tässä aseissa, kun se jätkä käyttää sitä. Aina kun se käyttää sitä, niin se ase pikkuhiljaa niin kuin tekee sitä hullumman, jotenkin se vaikuttaa sen psyykkisesti siihen mieleen, että siitä tulee niin kuin pahis sitten, mitä enemmän se käyttää sitä.
Ja se on oikeastaan aika mielenkiintoinen idea, mitä niin kuin varmaan niin kuin voisi uudestaankin käyttää jossain leffassa muuta kuin tässä lasermiehessä. En muista toista, vai se ehkä tulee mieleen joku videodroomissa siinä, kun Max Ren ottaa sen pistoolin ja se menee, sulautuu sen käteen, mutta niin kuin se ei oikeastaan ihan sama juttu kuin tässä. No mutta kuitenkin humanoidit sitten tulee hakemaan tätä omaa asettaa ja ne haluaa sen ottaa tältä Billyltä, mutta sitten en muistakaan mitä tapahtuu, mutta tosi jännä filmi on tämä Lasermies ja hyvin harvinainen kasetti. Joo, ei siitä mitään, että niin kuin tarkkailkaa kirppishyllyjä, jos sieltä sattuu Lasermiestä löytää, mutta niin kuin kai nyt kuka tahansa tervejärkeinen ihminen kyllä ottaisi, poimisi mukaan, kun näkisi tämmöisen filmin kirpputorilla. Niin kuin, ei kysettäkään, etteikö sitä ottaisi. Joo. Siinä oli Lasermies, erinomainen filmi. Toivottavasti vähän hyvittää tätä kuona-laatikkoa, mikä tuossa nyt valitettavasti tuli tällä kertaa, mutta välillä semmoisiakin tulee, ei sinne mahda mitään. It comes with the territory, man. Joo. Yes. Hei, tykätkää videosta, jakakaa video, tykätkää kanavasta, tykätkää sivusta, Facebook-sivusta, YouTube-kanavasta, jne. Ja menkää osoitteeseen videospace.fi. Sieltä löytyy kaikki nämä parhaat elokuvat. Se on käsky. Noin, se on vittu käsky.